Tervetuloa AMT:n 200 BR-veneen esittelyvideoon. Minun nimeni on Antti ja esittelen sinulle mielelläni veneen. 6 metriä 8 senttiä pitkä runko on yksi AMT:n suosituimpia venekokoluokkia. Tämä kyseinen yksilö on BR-pulpettiratkaisu, joka jättää keulan tilan avoimeksi mahdollistaen jopa 7 hengen kuljettamisen veneellä. Veneen 20-asteinen pohja on erinomainen ajaa. Olipa käyttötarkoituksesi kalastus, kruisailu, yhteysveneily tai vain ajanvietto perheen kanssa. Tämä 2017 mallin vene pitää sisällään seuraavia yksityiskohtia. Veneen tuulilasi on lasinen, mikä tietysti tekee siitä äärimmäisen jäykän ja kulutuskestävän. Vene sisältääkin vakiovarusteena tuulilasin pyyhkijät, joka soveltuu kovan kelin käyttöön. Vakiovarusteisiin kuuluu Reimarin Axiom 9-tuumainen kehyksetön plotteri. Kaikki AMT-veneet ovat ehjänä rantaan rungolla varustettuja. Pieni naarmu lasikuituisessa pohjassa ei haittaa, pääset aina varmasti ja turvallisesti perille. Tämä vene myydään Suomessa aina Honda venepaketilla. Sen moottorikokoluokat ovat 115 hevosvoimasta 150. Vene toimii mainiosti kaikilla moottorivalinnoilla. Me suosittelemme tietysti 150 hevosvoimaista, joka toimii sekä kovalla kuormalla että kovalla kelillä. Tervetuloa tutustumaan veneeseen lähemmin kauppiaillemme. Kiitos kun katsoit videon.